Esimerkki. Koripalloilija heittää koripallon suoraan ylöspäin nopeudella 8 metriä sekunnissa. Koripalloilija on 2,0 metriä pitkä. Kuinka korkealla pallo käy? Millä nopeudella pallo osuu maahan? Ratkaisu A-kohtaan. Kirjataan lähtöarvot. Tiedämme lähtönopeuden, tiedämme lähtökorkeuden, tiedämme putoamiskiihtyyden suuruuden. Ja esitellään nytten yksi tapa ratkaista tämä tehtävä. Asetetaan potentiaalienergian nollataso maanpinnan tasolle. Oletetaan, että koripalloon kohdistuva ilmanvastus on mitätön. Piirretään kuvatilanteesta. Energian säilymislain nojalla energia aluksi on yhtä paljon kuin energia lopuksi. Energia ei siis katoa Aluksi pallolla on potentiaalienergiaa ja liikeenergiaa. Nämä energiamuodot muuttuvat pallon potentiaalienergiaksi. Ratkaistaan näiden tietojen avulla nyt pallon lakikorkeus. Eli MGH0 plus puolikas MV0 toiseen on MGH1, missä H1 olisi tuo loppukorkeus. Jaetaan puolittain MGl saadaan, että H0 plus V0 toiseen jaettuna 2G on tuo loppukorkeus. Sijoitetaan tunnetut lukuarvot ja saadaan, että loppukorkeus olisi noin 5,3 metriä. Ja tuo olisi nyt tosiaan se korkeus katsottuna maanpinnan tasolta, koska mehän asetimme tuon potentiaalienergian nollatason maanpinnan tasolla. Ratkaisu B-kohtaa. Alkutarkastelu on tismalleen samanlainen, mutta nytten aluksi pallolla on potentiaalienergiaa ja liikeenergiaa ja lopuksi pallolla on vain liikeenergia. Eli nyt en tarkastelisimme tilannetta, kun pallo osuu maan pintaan. Ratkaistaan näiden tietojen avulla pallon loppunopeus. Tiedämme, että mikä olisi tuo potentiaalienergia aluksi ja liikeenergia aluksi ja ratkaistaan tuolta tuo V2. Jaetaan puolittain puolikkaalla massalla, saadaan, että 2GH0 plus V0 toiseen on V2 toiseen. Otetaan neljäjuuri puolittain ja saadaan loppunopeudella lauseke juuri 2GH0 plus V0 toiseen. Sijoitetaan tunnetut lukuarvot ja saadaan pallon loppunopeudeksi 10 metriä sekunnissa, eli pallo tulisi suoraan alaspäin nopeudella 10 metriä sekunnissa. No, esitellään sitten toinen tapa ratkaista tämä tehtävä. Laki pisteessä koripallo on hetkellisesti levossa, joten V0-GT1 on 0, eli tuo olisi tuo y-suuntainen nopeus. Laki tuo pallo on hetkellisesti levossa, koska sillä ei ollut mitään vaakasuuntaista nopeutta. Ratkaistaan tuosta tuo nousuaika T1, eli V0 on GT1, tuosta saadaan, että T1 on V0 jaettuna G, sijoitetaan tunnetut lukuarvot ja saadaan nousuajaksi 0,816 sekuntia. Lasketaan sitten lakikorkeus, eli H1 olisi sama asia kuin tuo lähtökorkeus plus V0 T1 miinus puolikas GT1 toiseen. Sijoitetaan tunnetut arvot tuonne ja saadaan, että lakikorkeus olisi tuo 5,3 metriä, joka on tismalleen sama tulos, mihin energian säilymislain avulla päädyttiin. Ratkaistaan sitten vielä pallon loppunopeus. Kirjataan lähtöarvot. Lasketaan nyt se aika, joka kuluu, että pallo putoaa lakikorkeudelta maan pintaan. Eli tuo pallohan lähtisi liikkeelle levosta. Palloon vaikuttaa ainoastaan tuo paino, jolloin pallolla olisi tuo putoamiskiihtyvyyden suuruinen kiihtyvyys alaspäin. Eli H1 miinus puolikas GT toiseen, niin tuo olisi lopuksi nolla, koska me päädymme korkeudelle nollametriä. metriä. Tuosta saadaan ratkaistua. T joka olisi sama asia kuin 4 juuri kaksi kertaa H1 jaettuna G. Sijoitetaan tunnetut lukuarvot ja saadaan, että tuo putoamisaika tuolta lakikorkeudelta olisi noin 1,04 sekuntia. No nyt kun tiedämme ajan, mikä kuluu siihen, että pallo putoaa tuolta lakikorkeudelta, niin saamme laskettua, että mikä on tuon pallon loppunopeus, kun se osuu maan pinnalla. Eli sehän saataisiin laskettua, että putoamiskiihtyvyys kertaa tuo Kutoamisaika tuolta lakikorkeudelta. Ja loppunopeudeksi tulisi sama 10 metriä sekunnissa. Eli tässä olisi nyt esitelty kaksi tapaa ratkaista lakikorkeus ja ratkaista loppunopeus.